lyhyesti, ketkä on ollut aikaisemmin Tavilla, tietää tuntee systeemin, kun sitten ei tarvitse vessan käytöstä enempää veivata. Meillä on kohteena Yttö. Keli on luvattu niin, että lauantai-iltapäivällä kelin pitäisi nousta. Tehdään parkilla ensin sukellusta, sen jälkeen jos keli nousee, niin sitten siirrytään vähän suojaisempaan paikkaan. Okei, käydään läpi sille sellaiset ihan perusydinasiat, mitä tavireissaamiseen kuuluu ja minkälaista aluksella on ja niin mitä kaikkea löytyy ja miten sukelletaan ja miten nautitaan tästä saaristoelämästä täällä. Joo, ehkä me lähdetään ensin katsoa ruokalistaa tuossa ja valitse sieltä vähän oma ruokavuoro itsellemme. Mennään sinne messin puolelle käymään näillä puheilla. No niin, nyt ollaan Tavin messissä. Tää on meidän ruokailu- ja illanviettopaikka. Ja ruispuheolle tämmöiseen ruokalistaan jokainen sukelluspari tai ryhmä laittaa nimensä reissu alussa ja valitsee itselleen jonkun ruoan, minkä tekee. Ei tarvi olla mitään suurkeittiökokemusta, ei ole valitusoikeutta. Jokainen tekee omien kykyjen ja taitojensa mukaan ruoan ja se kelpaa, sillä hyvä. Meillä on täällä hyvät ruoanlaittofasiliteetit, palataan niihin myöhemmin, mutta mäpäs valkkaan tästä nyt sitten mulle ja taistelupari Jannelle tosta perjantai-iltapala nimilistaa. Se on siinä. Tällaista majoitustilaa löytyy. Tässä olisi keulapiikki eli sikaosasto. Meikäläisen punkka. Jannen punkka. Janne, mitäs tänne pitää ottaa mukaan, kun tulee tavireissulle? No Taville ei tarvi oikeastaan mitään muuta kuin hyvää mieltä ja omat saunajuotavat ja namit. Et kaikki löytyy Tavilta ja tietty sukelluskamat olisi hyvä olla, jos haluaa sukeltaa. Mutta ei ole välttämätöntä. Tavilla voi tulla ihan ilmankin sukelluskamoja. Täällä voi tehdä kaiken näköistä laivahommaa ja vaikka ruokaa, jos tykkää semmoista hommaa. Makupussilakanat. No joo, ne on tietysti aika hyvä. Ei muuta. Joo. Kyllä. Siinä on perässä muutama hytti, jos haluat muutaman kuva ottaa. Joo, sellaista. Niin käännetään se kamera tonne ulospäin. Aloitetaan sieltä ensimmäisenä oikealla on piistopaiku. Sen kanssa me nähdään veden alla olevat kohteet. Kaikki ylyt ja muut tämmöiset näkyy siellä. Sen yläpuolella on ruorikulma-anturi, mikä kertoo missä asennossa ruori on ja niin edespäin. Sitten on karttaohjelma ja karttaohjelmassa näkyy tällä hetkellä kaikki meidän lähellä tulevat aissimaalit ja niiden CPA-tiedot, eli koska ja missä kohtaa ne ohitetaan. Sitten on autopilotti ja autopilotti nimensä mukaan ohjaa vain ja ainoastaan suoraan. Se ei tee mitään muuta kuin ohjaa suoraan. Ja tällä hetkellä meillä on taas tää vasemmanpuoleinen tietokone kertoo sille autopilotille mihin suuntaan me halutaan mennä. Mutka taas kertoo, että meillä on tuolla vaarallisia kohteita tarjolla. Mutta meillä täällä on ihan peruskaikua siellä vielä. Tuulimittaria. Mikä näyttää tosi tuulta 2,3
Ruoka on valmis. No niin, tässä iltasella ajellaan kohti Uuttöötä ja tapana on vähän edeltävänä iltana katsella sääkarttoa ja miettiä, että millainen sukellussuunnitelma ja herätyssuunnitelma seuraavalla päivällä tehdään. Ilkka, meidän hylkymestari, miltä keliennuste näyttää, mitä me huomenna halutaan tehdä ja mihin aikaan me halutaan herätä? Herätään varmaan jossain aamulla 7 korvissa. Joo. Ja meillä on ihan loistavat kelit, se on 3-6 metriä. Se oli muistaakseni vielä vähemmän, 3-4 metriä silloin aamutuima. Joo. Eli siitä päästään niin kuin melkein tyynessä kelissä sukeltamaan Park Victorilla. Park Victory, check. Sen jälkeen se kääntää tuulen tonne itään ja pohjoiseen. Ja sen jälkeen voitaisiin mennä sitten iltapäivään sukeltamaan tonne Reinille, Svartbodanin eteläpuolelle. Eli jos sieltä pohjoisesta tuulee, niin me ollaan sen saariryhmän eteläpuolella suoraan hylyn päällä. Haetaan pikkusen suojaa siitä. Juuri näin. Svartbodanista. Et katsotaan se huominen, onko se jotain vanhaa maininkia, mikä häiritsisi, mutta ihan loistava paikka sukeltaa. Siinä olisi lauantain sukellukset 2 kappaletta. Ja sunnuntai, kun tää nyt pörrää tuossa noin mittari, sunnuntaina meillä on taas loistava tilanne, että aamulla siellä ei oikeastaan tuule ollenkaan. Et se on siellä 2-3 metriä. On se tuulasuunta mikä tahansa, niin me päästään tekemään loistava sukellus siihen Uuttöön länsipuolen hylylle, jossa on vettä kyllä 40 metriä, mutta siinä on lähellä myöskin matalikoita, mihin saadaan sitten tavi ankkuroitua. Riippuen mitä Junu tykkää siitä. Se kuulostaa hyvältä. Se on semmonen hylky, missä mäkään on ollut. Ja Ilkka, sä ilmoitit, että herätys on kello 7, niin älä sit liian myöhään saunoa, että jaksat herätä myöskin siihen aikaan. Tarkoittaako tää nyt, että niin sauna-alueet menee vissyluokkaan? Tää tarkoittaa sitä, että sä käyttäydyt ihmisiksi tänään. Metriä. No niin, raikkaan näköistä porukkaa. Todella. Joo. Laske. Mä en ottanut edes videoa, mutta... Ei näy kavereita. Sielläkin katsa. Se näkyy kavereiden ilmeisesti. Joo, no. Kaikki pysyttelee vähän. Okay. Siinä on se sama kuin Tapsalla ja noin 70 minuuttia, mutta veikkaan, että se lähempään on siellä 4-5-50. 4-5 on ok. Joo. Seuraava pari. Mennään sen. Samuli. Katos missä toi mun
Lampun kaapeli on kiinni. Tapsa ja pari lähti alas. Tapsa ja pari alas, kuitti. Samuli kuulee. Risto Heikki alas. Risto Heikki alas. Janne, Teemu, kirjataan sukellukset sukellustauluun, eli laittakaa mitä kaasua teillä on, mikä on teidän maksimisyvyys, kuinka kauan aiotte olla. Tussi kouraa ja plääni siihen taululle, niin sukellusvanhin tietää mitä te meinaatte tehdä. Mä aloitan tästä. Pistetään. Syvyyskin. Se on aika. Yes. Hyvä. Se on teille yhteinen. No meillä on samat. Mulla on Pistä samaa merkkiä. sama MX 34 ja syvyys 30 sillä ja aika on sama. Toivottavasti. Hyvä. Sitten ei muuta kuin laittaa rekuja pulloihin kiinni. Yes. Kiitoksia. Siellä oli viimeksi oli parempi näkkäri. Joo. Joo, ei ollut Se näkyisi toi keulakin näkyisi paljon niin selkeämpää siellä. No niin, täytellään tässä sukelluksen välillä vähän pulloja. Tässä on meidän täyttöasema. Löytyy 200 baaria, löytyy 300 baaria. Pystytään tekemään nitikkasekoitusasema ja pystytään tarvittaessa vippaamaan helikkaa, pystytään vippaamaan happea. Että käytännössä saadaan tehtyä mitä tahansa kaasua halutaan. Pullot täyttyy, valmistaudutaan päivään toisen sukellukseen Reinillä käteni osoittamassa suunnassa.
toisinpäin tulos, pojat tulee repiivät. Tänne näin! Raisialaiset tuli hakemaan meitä. Raisalaiset löysi vai? Raisialaiset löysi. Ei ne ihan turhi jätki oo. Peli on tuuri. Samuel, voiko sä toistaa ton raisialaisjutun? No ensin mä ajattelin, että tää menee ihan päin Raisiota touhu. Löydetään pelkkää kalliota, mutta ei ois raisialaisista uskonut, mutta nehän löysi sen hylynperkele ja se oli hieno. Noniin. Ei ihan turhaa. Maisaaren koulu teki tehtävänsä. Joo. No. Morjens ja tervetuloa Tavin saunaan! Heitä nyt vettäkin kiukaa. Ei perkele. Noniin. Hyvästi selvä Tää on päivä. kyllä niinku... Tää on kyllä aika persikkäinen. Persikkainen ollut. Voi vitsi. Oi. On hedelmäinen, hieno. Äärimmäisen. Tää on kylmä. Reippaan näköinen orimus. Tässä meillä on Tavin keittiö. Tää on ehkä tämmönen aamupalakeittiö enemmän. Vaikka spagetit siinä nyt pyöriikin, kahvia tippuu, mutta tuolla keulakannella on sitten tommonen isompi metos. Isompi grillialusta, missä voidaan kaikki paistaminen tehdä. Mutta perusperiaate on se, että
viikolla käydään ruokakaupassa yleensä siinä torstaina, viimeistään perjantaina ennen lähtöä. Ja ruokavuorot jaetaan ihan tasapuolisesti, jokainen tekee vuorollaan jotain ruokaa. Minkäännäköistä henkilökuntaa ei oo, vaan kaikki tekee omien kykyjensä ja rohkeutensa mukaan ruokaa ja valitusoikeutta ei ole, että kaikkien tekemä ruoka kelpaa kaikille. Tänään hoidetaan meidän grillissä eka lämpimät lihat, että saadaan spagetti bolognesea tehtyä. Tässä on pikkasen jauhelihaa, tommonen 2,2 kiloa, joka ruskistetaan. Sen jälkeen laitetaan kavereita joukkoon ja vähän soosia ja siitä tulee tosi herkullista. Vähän kokkina kun röökisuus koko ajan.